Tadam, Rahapodin jakso 290. Me ollaan jo hekutettu sitä 300 jaksoa jonkun aikaa tässä, mutta on sinne vielä 10 jakson matka. Katsotaan, milloin se näkee päivänvalon. Niin. Joo. Tai cyberavaruuden, mutta joka tapauksessa viikon aiheesta niin pakko kommentoida tätä hauskuutta. Eli? Euroalueen inflaatio 8,1%. Se on positiivinen luku. Jotain positiivista pitäisi sanoa. Se on positiivinen, se ei ole negatiivinen. No se ei ole negatiivinen, se on todella positiivinen. Ääripositiivinen. Et silloin 70-luvulla, niin silloin oli, kun puhutaan siitä 10 vuoden periodista 70-luvulla, jossa oli inflaatiota, niin sehän oli enimmäkseen siinä 4,5-5 paikkeilla. Et se oli todella paha juttu. Sitten se nykäsi sinne johonkin lähemmäs 15, johon sitten Fedin keskuspankki laittoi, että ei, 20% korkoa ja liinat kiinni ja se onnistui. Mutta nyt on vähän eri tilanne. Nyt on stagflaatio vielä kaiken lisäksi. Eli talous kyykkää ja inflaatio laukkaa. Mutta ei mennä nyt näihin asioihin tänään sen enempää. On ollut niin paljon tällaista, on ollut pakko ammentaa tällaisia suuria viisauksia ja ehdottomia totuuksia. Mutta nyt tänään ei puhuta niistä. Okei. Vai? No ei. Otetaan nyt tämmöinen todella positiivinen, todella ajankohtainen aihe. Täällä on monet on nyt päättämässä kouluaan ja ehkä kohta aloittamassa uuden koulun ja sen takia urat, ne kiinnostaa. Kyllä. Eli mikä minusta tulee isona? Joo. Eli jos sä oot nyt päättämässä kouluun laittamassa valkolakkia päähän, tohtorin hattua tai ihan vaan karvalakkia sen takia, että kesä ei ole vielä alkanut, niin tämä voisi olla sulle tämä jakso. Joo, ja heti keulille tällainen disclaimer, että tämähän on niin kuin siis lähtökohtaisesti varmaan sellainen sisältö, että mitä me oltaisiin haluttu itse kuulla, kun me oltiin niin kuin näissä vaiheissa, että joku olisi sanonut tällaisia asioita ylipäätään. Ja tämä on niin kuin ihan varmasti täysin subjektiivisia mielipiteitä. Näin ollen, niin kukaan ei nyt saa niin kuin erehdyksissäkään ottaa näitä niin kuin tällaisina absoluuttisina totuuksina, jos sellaisia nyt ylipäätänsä tämän aiheen ympäriltä on. No mutta eikö tämä podcast ole just tämmöinen formaatti, jossa kerrotaan niitä subjektiivisia juttuja? No kyllähän se vähän niin on, mutta siitä on niin kuin hyvä aina välillä muistuttaa. Että tämähän on kuitenkin vähän tämmöinen meidän kahdenvälinen kahvipöytäkeskustelu. No niinhän se on. Ellei meillä ole sitten joku fiksu vieras, jolloin se on niin kuin huomattavasti se taso nousee siitä. Mutta se on totta. Me joudutaan nostaa omaa tasoamme sen vieraan levelille. Nyt me voidaan ottaa vähän rennommin tässä. Joo. Mutta yritetään. Me ollaan saatu vähän palautetta siitä, että Paasi paasaa, niin me yritetään olla paasaamatta ensinnäkin ja sitten toiseksi niin yritetään järkätä tänne jotain isokenkäisiä tyyppejä jonkun aiheen ympäriltä. Mutta työura, niin ennen kuin tullaan siihen tieristeykseen, missä ne valinnat tehdään, niin pitäisikö ottaa muutama ihan yleishuomio, että mitä täytyy miettiä, ja koska ollaan Rahapodissa, raha on isosti mukana näissä mietinnöissä. Joo. Niin mistä niin kuin lähdetään miettimään, että on koulu, sen jälkeen ammatillinen koulutus siihen päälle, mutta sitten se työura, sitten kun se alkaa, niin mitkä on niin kuin tärkeitä ottaa huomioon jo siinä vaiheessa, kun sä valitset, mihin sä meinaat kouluttautua? No mun mielestä ainakin omalla kohdalla oli iso stressi siitä, että mistä minä tiedän, että mitä mä haluan aikuisena tehdä. Että niinku oikeasti. No veturin kuljettajaksi, totta kai jokainen pikkupoika haluaa. No joo, ja lentäjäksi ja palomieheksi ja poliisiksi, mutta ihan siitä koulutusajoista lähtien, peruskoulu, kun oli tullut tiensä päähän, niin mietti, että lähteekö sitä ylppäriksi vai amikseen, ja mietti sitä ensimmäisen kerran, että okei, mitä mä haluan tehdä isona. Ei ollut mitään hajua, mutta sitten niin kuin jotenkin päätyi sinne niin kuin, ylppärilinjalle. Sitten, siinä otti vähän aika lisää ehkä siinä, että lähti, että en tiedä vielä, haluan että ylioppilaaksi ainakin 3 vuotta lisää mietintäaikaa. Joo, Faija sanoi just näin, että täällä sulla ei ole mitään ovia, jos et sä ihan varma vielä, niin, niin näin, mene lukioon. Joo. Ja sitten siinä vaiheessa niin lukio, kun alkoi lähestyä loppua, niin alkoi miettiä taas uudestaan, että no miksi mä haluan tulla, että insinööri, niin kuin lääkäri, juristi, arkkitehti, joku sekamelska hankkeitti, ja taas oli sellainen niin kuin tuskahikki päässä, että okei, että mihin suuntaan lähtisi. Ja se ehkä päähuomio tämän ympäriltä on oikeastaan se,
että sä löydät todennäköisesti mielekästä tekemistä, teit sitten mitä vaan. Et se niin kun, jos me puhutaan tällaisesta niin kun korkeakoulututkinnosta, niin se on niin kuin lähtökohtaisesti niin, että jos susta tulee lääkäri, niin okei, sä voit olla yleislääkärinä kuuntelemassa ihmisen kremppoja, joka on niin kuin hyvin arvostettu ammatti, tai sitten sä voit perustaa jonkun kauneusklinikan ja kääriä hilloa ja olla yritysjohtaja tai jotain siltä väliltä, rakentaa jonkun uuden nanokokoisen pienen masinan, jolla sä pystyt leikkaamaan syöpää niin kuin aivokudoksesta pois tai mitä ikinä. Et siis kaikki on mahdollista. Sama asia, jos sä oot juristi, diplomi-insinööri, no ei ihan, jos sä oot arkkitehti, mun mielestä, ja näin poispäin. Se oikeasti, niin vaikka Suomessa on niin jotenkin lineaarinen niin kuin ajatusmalli, että sä meet niin kuin oikeikseen, niin susta tulee niin kuin puolustusasianajaja tai jotain tällaista, niin se ei välttämättä meekään niin, vaan sä voit tehdä mitä tahansa. Ihan sama juttu, jos sä meet niin kuin opiskelee johonkin Aaltoon tai Hankkenille tai mihin tahansa. Sen mä itse muistan, että oppilaanohjaus oli vähän semmoinen, että se oli ehkä vähän retuperällä siihen aikaan ainakin kouluissa. Eli periaatteessa voi olla, että ne ei ole kovin hedelmällistä kertoa niille yläasteikäisille, että tämmöisiä vaihtoehtoja, tee se valinta. Se 9 vuosi tulee aika nopeasti vastaan, milloin niitä valintoja oikeasti pitää tehdä. Onko se lukio vai onko se joku muu? Niin. Ja tämä klassinen esimerkkihän se, että kaverin isosiskon kaima oli jossakin ja sanonut, että tämä on niin kuin hyvä juttu. Ja sen perusteella tehdään joku valinta, mistä sä et oikeasti tiedä yhtään mitään. Että sä et ole käynyt millään tavalla tutustua sen tyyppiseen, etkä sä omakohtaista kokemusta. Ja et ole välttämättä ihan hirveästi ottanut selvää, mutta sä niin kuin haet jonnekin. Niin. No sitten on totta kai tämä lukio. Nykyäänhän siellä pitäisi jo ottaa heti kantaa, onko sä menet lukioon, onko se niin kuin pitkää matikkaa, fysiikkaa, jos sä lähdet sille trackille, vai onko se sitten tämmöisiä luonnontieteellisiä aineita, jos sä haluat tietyn tyyppisen juttuja, vai otat sä 4-5 kieltä kättelyssä itselle sitten, ja sitten sun täytyy jostain muusta luopua, kun kaikkeen ei aika riitä, tai sitten on niin kuin tosi pitkä opiskeluaika. Eli nämä päätökset pitäisi tehdä todella aikaisin. Yhä aikaisemmin. Ja nyt tässä kontekstissa yleensä puhutaan vaan siitä, että mikä on se ammatti, mutta ei se. Pystyt sä elämään sillä ammatilla sit jatkossa, että niin. Onko sillä kysyntää tällä hetkellä, että onko sillä, mihin sä oot niin kun sun kouluttautumassa, mitä sä opiskelet, mitä valintoja sä teet, niin onko se semmoinen tulevaisuuden ammatti vai soihdut sammu ammatti, että kohta semmoisia tyyppejä tarvitaan enää ollenkaan. Juuri näin. Ja oikeastaan niin siitä päästäänkin siihen huomioon, että tällaiset tulevaisuuden tutkijat, viisastelijat puhuu paljon siitä, että tosiaan tulevaisuudessa meillä on niin kuin useampi ura, eli jotka on niin kuin ihan toisistaan niin kuin lähestulkoon riippumattomia. Eli vedät eka 10 vuoden stintin, sen jälkeen vähän lisäkoulutusta ja sen jälkeen sä teet ihan täyskäännöksen 180 astetta ja menet toiseen suuntaan. Tällaisesta puhutaan ja tämä vaan korostaa sitä, että se ei ole niin kirkossa kuulutettu, että jos sä meet niin tuosta oikeiksen ovista sisään, niin sä sitten luet pykäliä vaan loppuikäs. Vaan se ihan kirjaimellisesti voi tarkoittaa sitä, että sä teet jotain muuta. Mutta jos me puhutaan siitä, että ihmisillä on monta uraa tulevaisuudessa, niin siinä auttaa se, että sä opit tavallaan ottamaan asioista selvää ja päätellä siitä selvään ottamisesta niin kuin jotain tähteellistä sellaisella tavalla, joka on niin kuin kohtalaisen objektiivista. Ja näin ollen tämä puoltaisi tällaista niin kuin korkeakouluuraa, olkoonkin, että se ei välttämättä tarkoita sitä, että sun pitäisi vetää se maisteri heti kättelyssä tauluun, vaan Suomessa kun tiedetään, että meillä koulutetaan talouden kannalta liian pitkään, niin se voi olla ihan hyvä vetää se kandi, käydä vähän sutimassa ja sitten palata ehkä jollekin toiselle maisterin penkille sitten siitä. Niin, jos sä mietit tämmöisen niin kuin putkiasentaja ja putkimiehen uraa, niin käy siinä vaiheessa, kun sä teet näitä valintoja, niin hiplaamassa niitä putkia. Se on silleen, että seuraavat 45 vuotta, että on pieniä ja isoja putkia, mutta sun täytyy oikeasti rakastaa niitä. Että sä näet, ne on sun työkavereita ne putket seuraavat 45 vuotta. Että jos ne ei sua kiinnosta siinä vaiheessa, kun sä oot sitä valintoja tekemässä, niin sit sun täytyy miettiä, että maksetaanko siitä oikeasti tarpeeksi, että mä jaksan kestää näitä putkia mun työkaverina ja painaa, että aamusta iltaan, kevät, talvi, ulkona, sisällä, hinkata näitä putkia tässä. Toisaalta ei toikaan pidä ihan paikkaansa, koska susta voi tulla yrittäjä.
Ja silloin sulla voi olla sitten muita, jotka hinkkaa niitä putkia. Putkista sä et pääse eroon. Ne pyörii sitten sun Excelissä ne putket. Se on pyörii Excelissä ne putket. Ne putket voi olla jotain uusia putkia, jota ei maailma vielä nähnytkään, jota sä keksit ja sitten sä myyt ne tuotteistat ja yhtäkkiä sä ootkin tehtaanjohtaja. Että siis tää on se, mitä mun mielestä on niinku hyvä painottaa, että se ammatin valinta, tai siis niinku lukion jälkeinen tai peruskoulun jälkeinen niin kuin valinta, niin se oikeasti perustuu lähtökohtaisesti siihen, että suljet sä jotain ovia niin kuin tulevaisuuden kannalta. Siinä ehkä se faijan neuvo oli ihan hyvä, että älä sulje niitä ovia. Että pysy sillä linjalla, mistä sä voit vielä valita ihan kaikkea, kun ei ole ihan selkeää vielä, mitä sä haluat. Ja sitten toisaalta, eli se tarkoittaa se, että mene lukioon. Ja sitten tavallaan se, että jos nuppi kestää, niin korkeakoulussa on niin kuin, monitasoisia juttuja, mitä voi opiskella, eikä se ole välttämättä niin sellaista pränttäämistä, niin kuin ihmiset kuvittelee. Että tieteellistä, että se on myös käytännönläheistä osittain. Kyllä. Joo, että voi varmaan itsekin vähän valita, että mitä siellä tekee. Ja sieltä niin kuin se hyöty, mitä sieltä saa, niin on sitten se, että sä opit tavallaan uusiutumaan tietyllä tapaa. Mutta sitten toisaalta se on hyvin paljon persoonastakin kiinni. Mutta ehkä se tärkein asia, tärkein kolme tai hyvät asia, kolme asiaa, mitä olisi hyvä selvittää itselleen, niin on just se, että haluatko sä niinku muuttaa maailmaa, että ootko sä se tyyppi, että se muutos ei voi tulla liian nopeasti. Että niinku voi vitsi, kun nyt me ollaan niinku jämähdytty tähän, mä oon käynyt koulua 12 vuotta ja mä ollaan niinku tuhlannut niinku puolet mun tekemisestä ja maailman muuttamisurasta niin kuin tähän näin, että eihän tässä niin kuin mitään järkeä. Vai haluatko olla töissä? Siis niin kuin sä menet duuninsa ja sä kerran kuussa sulle tulee fyrkkaa ja sit sä teet jotain mielenkiintoista. Onko tämä se sun juttu? Niin 8-4 ja käytännössä sun intressit on se, mitä tapahtuu työpäivän jälkeen. Kyllä. Joo. Tai haluatko sä niin kuin jatkuvaa kehittymistä, eli haluatko sä kehittää osaamistasi. Ja tavallaan tässä niin kuin, tavallaan nämä kolme ohjaa jo jonkun verran sitä, niin kuin, että millä tontille sun kannattaa hakeutua. Että jos haluat muuttaa maailmaa, niin sitten se voi olla se niin kuin jonkun idean synnyttäminen, johon voidaan tarvita tietynlaista taustaosaamista, koulutusta. Ja sitten se on niin kuin yrittämistä. Tai sitten sä oot tutkijana, tutkit jotain, se on niin kuin pitkä polku, sä et muuta sitä maailmaa 50 vuodessa, että se on todennäköisesti post-mortem, kun se maailma muuttuu siinä vaiheessa, vaikka se oli oikeassa koko urasi aikana. Jos haluat olla töissä, niin sellaisiakin duuneja on. Että no niitähän on vaikka kuinka paljon. Juu, ja sitten on tällaisia niin kuin jatkuvaa kehittämistä, mikä voi olla sekä niin kuin palkkalistalla että yrittäjänä, että vähän niin kuin haravoi sitä, että niin mitä hakee. Niin, että haluatko tulla semmoiseksi syväosaajaksi tai haluuko opiskella sen uran aikana koko aika vai onko sillä tavalla, että tämä koulumaailma, että kun mä sen puristan nyt pakettiin, niin se riittää, että mä en halua nähdä niitä kirjoja enää kertakaan. Juuri näin. Ja sitten se toinen niin kuin yleishuomio niin on se, että tästä ei pääse nyt kukaan sitten niin kuin koiraveräjästä periaatteessa. Sun on rahoitettava sen sun elämänkaaresi jollain tavalla. Et kun sä synnyit, niin se oli valtio sun vanhemmat, sitten kasvavassa määrin sun vanhemmat, ja sitten jossain vaiheessa niin se ajatus on se, että susta tulee tuottava tuottoyksikkö, ja sä teet jotain lisäarvoa tuottavaa, saat palkkaa siitä, maksat veroja ja kannatat hyvinvointiyhteiskuntaa. Niin. Ja kunnes sä oot niin kun, tavalla tai toisella joudut eläkkeelle, jolloin osa niistä sun palkkarahasta on survottu aika kalliiseen eläkejärjestelmään, josta sulle maksetaan eläkettä, jolloin silloin sä elät eläkkeen varassa sen loput ajasta. Niin mietipä siinä, että siinä vaiheessa kun sä oot töissä, niin sä maksat itsellesi tai teet duuni itsellesi, että saat rahaa. Sä teet myös sille firmalle, missä sä oot töissä, sä teet valtiolle, että valtion kulut saadaan katettua, plus sä teet itsellesi eläkettäkin siinä samalla. Kyllä. Että aika monen kantamus siinä on kannettavana. Että. Joo, ja se jakso on rupeumana noin 40 vuotta, parhaimmassa tapauksessa.
Oliko se niin, että se itse asiassa keskimääräinen työura on jotain alittaa sen 40 vuotta, 35 tai jotain tällaista, mutta jos me nyt eletään, niin kuin, eikö niin, me eletään molemmat 100-vuotiaaksi, niin se tarkoittaa sitä, että niin kuin noin kolmannes sun elinajasta, niin sä teet jotain hyödyllistä. Ja suhteessa vaikka siihen tämän ammatillisen opiskelun osuus, eli se loppupään opinnot sieltä ennen kuin sä valmistut, niin ne on itse asiassa todella lyhyet. Et sillä, että missä opiskelee ja mitä opiskelee, ei ole niinkään paljon merkitystä kuin se, että mitä sä oikeasti teet sitten sen jälkeen. Juuri näin. Ja tosiaan rahoittaa voi itsensä niin kuin joko tuilla, se on yksi muoto Suomessa varsinkin, se voi elää tuilla ja valittaa sitä, että ne tuet ei ole tarpeeksi isot, koska niillä ei pysty elämään. Sä voit periä läjän rahaa tai jotain rahaa ylipäätänsä. Sä voit saada palkkaa, eikö niin? Joo. Se on yksi vaihtoehto. Osinkoja, tähän voi liittyä perintö tai sitten niin kuin pitkäjänteinen kustannustehokas säästäminen osakkeisiin joko suoraan tai indeksirahastojen kautta. Saadaanko sekin tähän jaksoon? Saatiin. Okay. Ja tai sitten niin kuin ylipäätänsä pitkäjänteinen säästäminen. Tai sitten joku kombo näistä kaikista. Ja eri elämänvaiheessa on totta kai eri tilanteet ja siellä on painottu eri tulolähteet, mutta joka tapauksessa kyllä tässä niin kuin jonkunnäköinen niin kuin oma ansainta on niin kuin lähtökohtaisesti se lähtökohta. Ja sitten tällainen iso viisaus, että jos sä haluat enemmän fyrkkaa, niin sun on pakko hakeutua paremmin maksaviin töihin. Mitä sä sanot siitä? No, tää on vähän semmoinen juttu, että se opo tai kuka ikinä näiltä opiskelijoilta kysyy, että tiedätkö mitä tässä työnkuvassa nyt ansaitsee sit kun sä valmistut, niin pitäisi olla vähän sellainen pakollinen, kun se jotenkin tuntuu, että ei sitä saa kysyä. Että onko porukka niinku tiedostanut sitten. Niin. Että se on niinku osa sitä. Koska sehän on osa viihtyvyyttä ja työtyytyväisyyttä ja kaikkea, että sitten kun sä oikeasti menet sinne töihin, niin sun ei tarvitsisi näitä miettiä enää siinä vaiheessa, vaan sä voisit oikeasti painaa sitä hommia niska hiessä siellä. Niin. Mutta sitten jos mun pitää murehtia samaan aikaan, että mä painan tässä ja tässä niinku homma ei etene, mun täytyy mennä ainakin tuloluukulle sitten vielä tämän lisäksi, niin eihän se toimi. Ei. Totta kai itse voi vaikuttaa asioihin, oli se palkka mikä tahansa, niin se on tiedetään, että väärällä asenteella niin kaikki rahat vaan menee ja mitä ne jää käteen. Et se pitkäjänteinen kustannustehokas pienimuotoinen säästäminen, niin siitä on apua, oli se duuni mikä tahansa, mutta se on niin kuin varmaa, että on turha odottaa niin kuin Lady Gaga-tyyppistä elämää niin kuin sillä, että sä menet niin kuin kampaajaksi johonkin. Et se on niin kuin kaikki kunnioitus kampaajia kohtaan ja siis se on niin kuin valinta ja siellähän oppii ihmisten sieluelämästä vaikka mitä, mutta se on niin kuin vaan voitava sanoa niin kuin ääneen, että se ei sitten tarkoita sitä, että sä vetelet vedät jotain ylikulutusjuhlaa niin kuin aamusta iltaan niin kuin koko elämänkaaresi yli ja kompensoit sitä sitten toivon mukaan jollain tavalla, mutta että se on vaan realiteetti. Mutta mä luulen, että se pätee mihin tahansa palkka-ammattiin Suomessa. Että sille Lady Gaga-sektorille ei pääse sitten, ei pääse niin kuin kokkina, ei pääse autokuljettajana, ei nyt siinä putkiasentajana, eikä nyt minä johtajanakaan oikeasti tälle Lady Gaga-sektorille. Täytyy olla jotain erikoista tehdä tässä uran aikana, jotta se onnistuu. Joo, tämä on äärimmäisen hyvä huomio, että oikeasti niin, oikeastaan tällainen huomio, että niin kauan kuin sä oot niin kuin jonain heterogeenisena tai homogeenisellä tittelillä jossain duunissa, että sä oot niin kuin johtaja tai analyytikko tai myyntipäällikkö tai joku tällainen, niin jota on paljon tällaisia titteleitä, niin kauan kuin sulla on tällainen duuni, niin susta ei tule Lady Gagaata. Ei millään, koska sut voi aina vaihtaa. Niin pyöräovi, sä kävelet ulos, niin samalla pyöräytyksellä joku toinen tyyppi kävelee sisään ja homma jatkuu. Joo. Ja tämä on niinku yksi tällainen tässä tulee yksi tällainen iso emähuomio, mitä itselle ei oikein valjennut, että niin kauan kun sä et ole niin kuin millään tavalla niin kuin one of a kind, niin kuin ainutlaatuinen, ja nyt ei puhuta siitä, että sä teet tosi paljon duunia, koska sellaisikin löytyy ihan niin kuin loputtomasti, niin sä oot vaihdettavissa, ja niin se vaan on, että se on niin kuin siitä ei pääse mihinkään, mutta sitä korkeammalla sä sitten pääset tällaisessa organisaatiossa, missä on näitä geneerisiä niin kuin titteleitä, että susta tulee sitten vice president ja senior vice president ja sitten jotain näin, niin sitten on vähemmän niin kuin
vähemmän palleja niin kuin enää jäljellä ja tavallaan sä pääset niin kuin vaikuttaa asioihin itse niin kuin kasvavassa määrin, mutta sä oot aina, jopa toimarina, niin sä oot sitten vielä hallituksen juoksupoika. Ja sitten kun sä no okei, mutta hallituksen puheenjohtaja, sehän on nyt niin kuin kaiken niin kuin top of the top, niin siellä on osakkeenomistajat tai muut vallanpitäjät, jotka äänestää siitä, että oot sä sen hallituksen puheenjohtaja vai et. Eli sellaista duunia niin kuin tällaisessa niin kuin organisaatiossa, niin kuin ylipäätänsä organisaatiossa, missä on generisiä titteleitä, niin sellaista duunia ei ole, missä sä et olisi niin kuin sillä tavalla vastuussa jollekin, ellet sitten ole yrittäjä ja sä oot onnistunut siinä, että sä omistat koko firman, sulla on 50, 500, 5000 työntekijää, good for you, sä oot niin kuin yksinvaltia. Sä voit sanoa, että ihan sama, mä haluan tämän ulko-oven nyt oranssiksi ja mä haluan tämän, että meillä on liilavärisiä Porscheja kaikella, jos tää on se sun juttu. Tai ajatte vaan se Renault Zoeilla, pikku neliovisilla. Okei, mutta nyt jos mennään siihen, että nyt tehdään niitä urapolkuvalintoja ja ollaan saapumassa siihen tienristeykseen ja ennen tienristeystä on nyt kartoitettu, mitä ammatteja on, mitä haluaa opiskella, mitä haluaa tehdä vapaa-aikana, missä haluaa asua ja tämmöinen hyvä kombo on löytynyt, mutta siltikin on 3 isoa valintaa, mitkä odottaa siellä tienristeyksessä, mistä pitää oikeasti valita, jotka ei välttämättä ole junnuille kovinkaan semmoisia niinku, tiedossa olevia, että mikä näiden ero on, niin lähdetäänkö käymään niitä läpi nyt Lähdetään käymään. No otetaanko ihan ekaksi tämmöinen, että julkiselle puolelle, ja ihan mitä hemmettiä tarkoittaa julkinen puoli? No se tarkoittaa tässä tapauksessa valtiota, kuntaa, kolmatta sektoria. Se tarkoittaa sitä, että sun palkka maksetaan verotuloilla. Niin. Se on niinku se julkinen puoli. Et se käytännössä ei ole sitä, että se sun firma tai organisaatio tuottaa sellaista lisäarvoa, josta maksetaan jotain niin kuin jossain markkinapaikalla, vaan se on se, että verotuloilla maksetaan sun palkka. Niin. Se on se julkinen puoli. Ei se välttämättä tuota mitään lisäarvoa, mutta se on vaan pakko olla se toiminto. No kyllä se nyt lisäarvoa tuottaa, mutta miten paljon suhteessa kustannuksiin, niin se onkaan tämä ikuinen kipuilu. Joo, mutta nyt kun me käydään tätä läpi, niin tässä on muutama tämmöinen huomio vähän niin kuin puolesta ja vastaan, että se on, nyt pystyisit tunnistaa itsestäsi, että vetääkö nämä vetovoimatekijät sinua tänne just tälle urapolulle vai työntääkö ne sinua sieltä pois. Niin Martin, julkinen puoli, eli jos puhutaan tästä nyt se valtio, kunnat, kolmas sektori, niin mitä semmoisia vetovoimatekijöitä sieltä löytyy, että minkä takia nyt semmoisen junnu, joka on painamassa sitä lakkia päähän tällä hetkellä, niin pitäisi pompata julkiselle puolelle? No, varsinkin alkuvaiheen tehtäviin liittyen, niin ei voi käytännössä saada kenkää. Eli se on turvallinen paikka sitten? No se on aika turvallinen paikka, että mä en ole vielä, ja nyt se voi olla tämä tällaisen keski-ikäisen pikkutakkimiehen niin kuin harhaluiloa, mutta niin kuin onko missään julkisella puolella ikinä annettu kenkää, tai siis niin kuin leikattu kustannuksia varsinaisesti. Laittakaa oikeasti palautetta. Siis se voi olla, että tämä on niin kuin vaan iso harmaa alue mun tietoisuudessa, ja joten niin kuin yleissivistäkään, mutta suhteessa vaikka muihin urapoluvaihtoihin, uravaihtoihin, niin se on niin kuin se kynnys saada kenkää on aika paljon korkeampi. Eli se on niin kuin olisi tukisi tällaista mene töihin mä olen töissä tyyppistä duunia. Mutta sitten toisaalta sinusta voi tulla vaikka Hetemäki, eli Martti Hetemäki, kuunnelkaa meidän Rahapodin Hetemäki-jakso. Hän on legendaarinen virkamies, joka on tehnyt elinikäisen niin kuin, loistavan uran, tavannut kaiken maailman presidenttejä Suomessa ja ulkomailla ja keskuspankkityyppejä, ja on niin kuin, hänestä ei vissiin löydy henkilö, jolla olisi niin kuin pahaa sanottavaa tästä miehestä. Pelkkää niin kuin hyvää, pyyteetöntä, pitkää uraa Suomen hyväksi. Tässä tarkoittaa sitä, että sut tavallaan nivotaan tällaisen niin kuin osaksi Suomen historiaa käytännössä virkamiespolulla. Tämä on niin kuin yksi mahdollisuus. Sä pääset niin kuin näihin
valtiollisiin ja niin kuin kansallisiin ja kansainvälisiin valtiollisiin piireihin pyörimään ja tapaamaan ja oppimaan kollegoilta ja muilta. Ja ei varmaan haittaa sitä, että täällä julkisella puolella niin voi laittaa ne aivot narikkaan. Tärkeintä, että et hirveästi mokaile siellä. Joo, paitsi jos sä oot Hetemäki, haluat Hetemäkiksi Hetemäen paikalle, niin silloin ne aivot pitää kyllä olla niin kuin senkin edestä niin kuin, ihan tiimiskondiksessa, mutta siis tässä on niin kuin spektri on laaja. Sä voit päättää, että laitat aivot narikkaan, et voi saada kenkää, tai sitten sä voit niin kuin pyrkiä ihan oikeasti vilpittömästi tekemään asioita meidän yhteisen hyvän eteen. Mitä sitten, pitääkö osata kabinettipelejä hyvin täällä julkisella puolella? Todennäköisesti. Eli jos sä oot ollut jo opiskeluaikana semmoinen, joka vähän virittelee verkkoja joka suuntaan, tämä on niin kuin poliitikon alku. Niin onko tämä niin kuin se pelikenttä, mihin sun pitää hypätä täysillä mukaan? Pikkasen johdatteleva kysymys, mutta voisikohan se olla? Joo, yes. Ja tosiaan niin kun, siis sä voit suorittaa välttämättömämmät ja harrastaa jotain muuta ja viettää kohtalaisen pitkää lomaa. Tässä ei ole mitään pahaa, mutta siis niin tämä on ihan fine, mutta että tosiaan tämä on niin kun ehkä jossain määrin paitsi asenteellista, niin paikkansakin pitävä. Mutta ehkä huonona puolella, sit sä huomaat jo ensimmäisen viikon jälkeen, että hetkinen, että mulla on aivot narikassa ja pitäisikö mun jaksaa vielä 45 vuotta tätä shaibaa. Niin tämä voi jollekin tietyn tyyppiselle tyypille sitten, että mitä ihmettä mä teen tällä uralla. Miksi mä luin jotain itteni johonkin hallintotieteiden maisteriksi ja mä löydän itteni jostain tästä, että sä viraston käytäviltä ihmettelemässä, mitä mä täällä teen. Juuri näin. Eli vaatii itsekuria ruoskiakseen itsensä koviin suorituksiin. Eli siis sun pitää olla sitä jotain paloa sitten, ettei siinä käy niin, että se tavallaan niin kuin... Tai sitten sammutat sen palon, että sulla ei ole sitä paloa. Joo, ja sitten palkkakehitys on heikohkompi ihan siitä johtuen, että kuitenkin valtion julkisella puolella ei tiedetään kyllä, että ei sitä rahaa ole tuhlattavaksi. Ja sitten en ole varma tästä, mutta käsitykseni mukaan, pitäisikö tämä paikka, kova tekeminen välttämättä heijastu palkka- ja urakehitykseen. Eli siellä voi olla joku senioriteettijuttu, että katsotaan vaan, että mikä on sun virkauran pituus ja sillä pykälällä mennään niin kuin eteenpäin ja mistä loikitaan minne ja pilkottaako se jonkun puolueen kirja sun niin kuin rintataskusta siinä vaiheessa, kun näistä asioista keskustellaan ja kaiken näköinen muu suhmuroiminen, mistä me ei välttämättä tiedetä hölkäsen pölöistä. Kaikki on mahdollista. Joo, tässä niin kuin, tämä niin kuin julkinen puoli on vähän niin kuin tällainen keskusohjattu puoli, mikä on kankeampi ja jos sä oot ylisuorittaja, niin se todennäköisesti ei näy missään, koska sä oot nyt ollut vasta 2 vuotta duunissa ja sun täytyy olla se 20 vuotta duunissa, että sä saat sen paremman tuolin siihen ja hiirin, jossa on rullattava kursori, että se tulee vasta siinä vaiheessa. Ja sitten niin kuin päätöksenteko ja muutosten läpiajaminen, vaikka sä tiedät ja ymmärrät ja kaikki on liikuttava yksimielisiä, että joo, tämä pitäisi tehdä, me tehdään nyt ja tämä on ihan väärin, meidän pitäisi tehdä noin. Mutta siinä voi mennä 10 vuotta, että kun se muutos saadaan läpi ja sittenkin siellä voi olla väärä poliitikko sitten päättämässä siitä ja romuttaa sen koko homman. Et kyllähän se niin kuin vaatii aikamoista niin kuin tällaista perseveranceä, niin kuin kestävyyttä niin kuin tavallaan olla julkisella puolella. Ja niin kuin sanottu, meillä oli se disclaimer siinä edessä, että laittakaa palautetta tulemaan vaikka tuliliekeen, jos olette vahvasti eri mieltä. Esimerkiksi tähän samaan tai julkiselle puolelle, mä niputtaisin semmoiset tahot, mitkä niin kuin näyttää yksityisiltä firmoilta, mutta ne ei oikeasti ole sitä. Vaikka työeläkeyhtiöt, ne ei toimi markkinataloudessa, vaan niitä ohjaa erityyppiset mekanismit, vaikka Veikkaus, Sitra, että ne voi näyttäytyä, että nämä on mukaan makeita työpaikkoja, mutta kun ei siellä oikeasti se, millä perusteella hommat tehdään ja mikä ohjaa sitä sen koko yrityksen tekemistä, niin ne tulee niin kuin ylhäältä annettuna kuin DDR:ssä, että se on ihan turha kuvitella, että sinne mennään niin kuin muuttamaan maailmaa ja tehdä jotain uusia makeita juttuja, vaan se toimii ihan eri logiikalla sitten. Joo, ja tässä päästään hyvänä aasinsiltana yksityiselle puolelle palkkaduuniin kohtaan. Että jos tämä edelleen on julkiselle puolelle palkkaduuniin, niin yksityiselle puolelle palkkaduuniin. Ja se iso ero yksityisellä puolella on niinku se,
että siinä on niin kuin selkeät säännöt siitä, että mikä, niin kuin, lähtökohtaisesti näin, selkeät säännöt siitä, että mikä on niin kuin toivottavaa. Eli se on niin kuin tuloksen tekeminen. Ja tulosta tehdään sillä, että luodaan lisäarvoa, ja se lisäarvon luominen maksaa vähemmän kuin mitä siitä saa, kun se myydään eteenpäin. Ja vain tämä ohjaa sitä tekemistä. Ja näin ollen se tarkoittaa sitä, että jos sä oot niin kuin ainakin fiksujen niin kuin kollegoiden ympäröimän, esimiesten ympäröimän, niin jos sä oot se tyyppi, joka 20-kesäisenä finninaamaisena kloppina kävelet johonkin niin kuin, asianajatoimistoon ja vaan latelet niin kuin oivalluksia ja pelastat diilejä ja vedät niin kuin Philip Morrisin niin kuin kanveisiin ja mitä ikinä, niin tiedätkö mitä? Niin ennen kuin sä oot löytänyt apteekin Sclerasilin, niin sä johdat sitä asianajatoimistoa siinä vaiheessa. Joo, ja sulla on 1 miljoona palkka. Et jos sä revit sisään 100 miljoonaa, niin sitten hei, it's yours. Se on niin kuin, se on tällainen niin kuin viidakon laki, ja siinä ja sitten joku sanoo, että ei siinä varmastikaan käy. No sitten voi miettiä vähän, että jos sä olisit esimies tällaiselle ihmelapselle, niin pistäisit se oikeasti niin kuin kampoihin, kun sun omatkin fyrkat lähtee niin kuin raketoimaan ja omatkin bonukset, kun sä oot partnerisin firmassa lähtee raketoimaan, kun teillä on tollainen tyyppi. No et tietenkään laiteta kampoihin, haluat sä juosta kuin faan. Ja sitten sun ainoa huoli on se, että millä sä pidät sen siellä talossa. Ja tajut, että okei, no tästä täytyy tehdä niin kuin maailman nuoren partneri ikinä ja niin poispäin. Eli siis yksityisellä puolella se niin kuin tavallaan siis resurssien allokointi, siis ohjaaminen sinne, missä se tuottaa eniten, on itse asiassa se mekanismi, jolla pidetään huoli siitä, että maailmassa ei tuhlata resursseja niin kuin jonnin joutavuuksiin. Ja se ei mitään 5-vuotissuunnittelu eikä semmoista niin tiukkaa budjettisuunnittelua sillä tavalla, että jos havaitaan jotakin, että mihin pitää satsata, niin asioita katsellaan uudelleen, toisin kuin julkisella sitten, missä että jos ei se mahdu raameihin, se ei mahdu raameihin. Niin. Ja se ainoa asia, mikä oikeastaan niin pitäisi tuoda sitten yksityisellä puolella vielä mukaan, niin on se, että yksityisen puolen firman tekemisistä, niin kaikki kustannukset pitäisi heijastua siihen tuotteen tai palveluun myyntihintaan. Ja tämä on ollut ehkä se, joka ei ole pitänyt kutinsa, ja sen takia meillä on ilmastokriisi käsissä. Se on ihan kohtuullista, että jos joku firma niin kuin paskantaa ja tappaa luontoa niin kuin ihan niin kuin enemmän kuin 13 hiilivoimalaa, niin kyllä se kustannus, mikä siitä syntyy, pitää heijastua siinä palvelun tai tuotteen hinnassa, mitä siitä myydään. Tässä ihmiskunnalla on vähän niin kuin oppimista, mutta se ei muuta sitä, että jos me saadaan kaikki kustannukset siihen tuottamiseen mukaan, niin se asia, joka ohjaa, on siis se, että pystytään tuottamaan jotain alemmalla kustannuksella kuin suhteessa siihen, millä sitä pystyy myymään, sitä lopputuotetta tai palvelua. Tämä ohjaa kaikessa. Niin. Et periaatteessa, jos mietit uraa yksityisellä puolella, sun pitää ymmärtää, että sinun intressit ja firman intressit pitää olla yhteneväiset. Että teidän pitää mennä niin kuin samaan suuntaan. Että sä et voi tulla sinne mukaan heittämään kapuloita rattaisiin tai toimimaan jonkunnäköisenä jarrumiehenä. Että se ei niin kuin pidemmän päälle se ei toimi. Teidän niin kuin tiet tulee eroamaan sitten. Että siinä vaiheessa, kun firma huomaa, että susta ei oikeasti mitään hyötyä, niin katsotaan, että okei, johtuuko se positiosta ja jostain muusta, mitä voidaan tehdä, mutta tiettyyn pisteeseen asti se onnistuu ja sen jälkeen se on vaan niin kuin pakko splittaa ne toisin kuin ehkä julkisella puolella, missä sut voidaan sulkea vaan johonkin bunkkeriin ja unohtaa sinne sitten. Joo. No joo, ja jos on näkemyseroja, niin nekin on sallittua, mutta sitten jossain vaiheessa liian nuorena ei kannata niin kuin alkaa pomppia kaikkien pomojen silmille yhtä aikaa, vaan lähtökohtaisesti se on niin kuin myymisestä kiinni. Eli jos sä näet, että sä oot varmasti oikeassa, niin sitten sun täytyy vaan yrittää ymmärtää, miksi ne vanhemmat on eri mieltä ja pysyä hyvän tuulisena, että ei kannata niin kuin turhautua. Koska se on varmaa, että jos sä onnistut vakuuttamaan siitä, että sä oot oikeassa ja ne on väärässä, niin kyllähän se ne helposti siihen hommaan sitten tarttuu, jos se on niin kuin liikeyritys oikeasti. No joka tapauksessa tästä johtuen, että kuvio toimii näin, niin myöskin palkkakehitys voi olla parempi
Et jos sä oikeasti juristina revit sisään sen 10 miljoonaa vuodessa, niin on se ihan selvää, että sulle, niin kuin sä voit vaatia siitä sitten isomman siivun itsellesi. Ja pitääkin vaatia, pitää osata vaatia. Joo, ja jos et sä vaadi itseltäsi niin paljon siis asioita, niin pomotkin ruoskii sua eteenpäin, koska niillä on aina vaihtoehtona olla joku muu siinä tekemässä sitä samaa hommaa, ja se, joka on parempi, niin kasvattaa tuottavuutta ja tulosta ja näin poispäin. Siis sä oot kuluerä, kunnes sä tuotat jotain lisäarvoa. Ja näin ollen, niin se kuluerä on parempi tuottaa jotain lisäarvoa. Jollet sä tuota sitä, niin sitten sut vaihdetaan. Ja ehkä kansi funtsi itsekin sitten, että jos se oikeasti se duunin lähteminen maanantaina on hemmetin vaikeaa, vaikka Suomi olisi voittanut maailmanmestaruuden, niin. Mutta siltikin sitten, että jos on niin kuin joka maanantaina vaikeaa, ja ajatusharhaalla jo iltapäiväkahvin jälkeen, että milloin tämä paska loppuu, että mä pääsen pois täältä, niin sä teet väärässä paikassa vääriä asioita, ja kyllä. 45 vuotta ei kannata nyt niin kuin puukottaa itsensä kylkiluiden väliin. Ei niin. Koska tämä ympäristö on tällainen, että se tulos tai ulos tyyppisesti vähän niin kuin ojoten, niin päätöksiäkin syntyy nopeammin ja muutoksiakin syntyy, kunhan kaikki pääsee samalle jyvälle sivulle siitä, että mitä kannattaa tehdä. Ja jos tällä hetkellä tehdään väärää asiaa, niin kyllä siinä isojakin muutoksia sitten tehdään niin kuin nopealla aikataululla. Ja sitten ehkä se epävarmuus, että yksityiset firmasta, niin sillä firmalla voi mennä huonosti, vaikka saisit tehnyt kaikki oikein, vaikka saisit ollut huippuyksilö. Niin. Voi olla, että käy semmoinen, että tilanne tulee YT-neuvottelut, porukka voi saada kenkää sieltä, mutta sitä ei kannata ottaa itsensä sitä tilannetta, koska siinä tilanteessa se firma katsoo, että okei, nyt me mennään vaikka johonkin tämmöiseen maintenance-moodiin, että millä saadaan enää ylläpidettyä tämä mahdollisimman alhaisella kulutasolla se palvelu, tässä ei kehitetä enää yhtään mitään tässä firmassa niin kuin moneen vuoteen. Nyt me yritetään vaan selviytyä, semmoinen selviytymismoodi päälle vaan siihen. Niin sieltä kaikki semmoiset ehkä fiksut ja innokkaimmat ja tämmöiset, voi olla, että niiden niin kuin, teidän kannattaa nyt lähteä pois, että me ei tässä uudessa tilanteessa teitä tarvita. Että me tarvitaan vaan nyt semmoisia, jotka niinku tekee niitä rutiinihommia, kunnes tämä paha tilanne uudestaan ohi, sitten me aloitetaan uudestaan rekryt päälle. Juuri näin. Eli sovitaanko me nyt tässä ja nyt kerrankin kaikille tiedoksi ja niin kuin koko Suomeen tällainen asia, että se ei ole mikään häpeä, jos on saanut kenkää, koska se ei liity suhun millään tavalla. Siis sä oot vaan ollut niin kuin sellaisessa paikkaa, mitä ei firma halua erinäisistä syistä jatkaa ja sitten se seurut lähtee. Ja se on niin kuin selvää, että kun leikkauksia tarvitsee tehdä, ettei firma mene nurin, niin että kaikilta lähtee duunit alta, niin se ei ole mitään niin kuin tällaista täsmäleikkausta, vaan se on vähän niin kuin näin, että nyt 20% kulusta pois, 30% kulusta pois. Kaikki kehitysbudjetit pois. Tosta noin vaan. Ja se on siellä menee niin kuin loistavat lupaukset ja tulevaisuuden starat siinä, missä vähemmän sellaiset. Usein voidaan katsoa sitten, että ketkä on ne luotettavimmat henkilöt seuraavat 5 vuotta, jotka ei niin kuin lähde sen jälkeen, kun me ollaan tehty nämä vähennykset, koska sekin on se niin kuin kardinaali tilanne, että otetaan vaan pieni porukka, millä pitäisi selviytyä siitä läpi. Ja sitten kun on tehty nämä vähennykset, niin käy sillä tavalla, että osa siitä pienestä porukastakin lähtee. Tässä mietitään niin kuin monta juttua aina nämä YT:n yhteydessä. Kyllä. Näin. Niin sitten on totta kai kolmantena vielä yrittäjäpolku. Siitä varmaan Suomessa puhutaan vähän liian vähän, mutta nyt me puhutaan tässä. Ja me tuodaan se tähän samalle levelille näiden muiden kanssa. Kyllä. Jotta se olisi niin kuin tässä pohdinnassa, että onko se nyt palkkaduuni julkisella vai yksityisellä puolella vai lähtisinkö suoraan yrittäjäksi? Mitä se tarkoittaa? Plussat, miinukset? No plussat nyt ensinnäkin on se, että jos firmalla menee sairaan hyvin ja sä oot yrittäjä ja sä omistat siitä firmasta osakkeita, jos sä oot yrittäjä, niin lähtökohtaisesti omistat siitä firmasta jotain. Niin se tarkoittaa sitä, että jos firma tekee kovaa tulosta, niin sun palkkakehitys voi olla jopa naurettavan hyvä. Eli siis se voi mennä niin kuin näennäisesti niin kuin överiksi. Voidaan ottaa joku Elon Musk, niin vaikka niin kuin naurettavasta esimerkistä, niin tähän esimerkiksi, niin se voi lähteä ihan lapasesta. Tällä sä pääset siihen Lady Gaga niin kuin levelille. Okei. No joo. Nyt tullaan sinne. Ja jos sä oot niin kuin
se iso pomo siellä ja sä haluat olla viisastella ja sä oot synnyttänyt jonkun ison liiketoiminnan ja näin, niin kukaanhan ei pomota, kun tämä on niinku se ainoa paikka, missä sä voit niinku olla toimitusjohtaja, hallituksen puheenjohtaja ja sitten omistaja. Ja sä, niinku käytännössä se on sun rahat, se on sun päätökset. Jos sä omistat yli 50% firmasta, niin se firma tekee tasan tarkkaan sitä, mitä sä haluat. Niin jos et sä halua kuulla sitä, että Martin, pressis kello 10 mun pöydälle valmiiksi, niin silloin tämä voisi olla sun träkki. Joo. Tämä on niinku se paikka. Mutta sitten yhtä lailla, jos puhutaan näistä hyvistä vielä, ne päätöksetkin on just niin nopeita, kun sä osaat itse tehdä. Tähän ei tarkoita sitä, että päätökset on välttämättä hyvä tehdä hosuen tai että yrittäminen on niin kuin, fyrkantekon mielessä se ainoa oikea polku, että aika suurin osa yrittäjistä ryhtyy yrittäjäksi, jotta niillä olisi enemmän niin kuin, aikaa päättää niin kuin, mitä ne tekee ja enemmän vapaa-aikaa ja näin. Ja lähtökohtaisesti menee aina niin toisinpäin, että silloin sulla ei enää vapaa-aikaa ole ja muutakaan. Ja tästä päästäänkin sitten näihin haittoihin, että jos ei ole tulosta, niin ei ole palkkaa. Siis 0. Eli jos talous tekee tämmöistä siksakkiin, niin siinä riippumattomista syistä jengi lopettaa ravintolassa käymisen, koska korona, sulla ei ole tuloja, sulla ei ole palkkaa. Ymmärrättekö te? Nada, niente, zilch. Se on niin kuin siinä. Että ei ole mitään sellaista pomoa, mille voi mennä sanoa, että vaatii asioita, että hei sä maksat liian vähän palkkaa mulle. Tai että vaatii Twitterissäkään, että hitto soikkoon, että mä oon nyt sentään niin kuin ravintolan omistaja, että kyllä mulle pitää maksaa palkkaa. Että nyt valtio tänne näin maksaa mulle palkkaa, koska mun bisnekset meni alta. Ei siis niin kuin lähtökohtaisesti näin ei käy. Riskit on niin kuin ihan konkreettiset. Pataan, jos tulee, niin se on sayonara. Ja sitten voi olla jotain koronaelvytyspaketteja ja sun muuta, mutta siis lähtökohtaisesti se on niin kuin näin. Että tästä ei pääse mihinkään. Työttömyysturva on olematon. Kun sä oot kerran ollut yrittäjä, sä et käytännössä kelpaa oikein mihinkään niin kuin, yritykseen enää työntekijäksi. Sä oot niin kuin siis tässä ei ole mitään logiikkaa. Mutta siis tämä on epäkohta, mikä Suomen pitäisi korjata. Aika niin nopeasti. Joo, mutta Suomessa se on niinku hyvin pitkälle just näin, että jos sä oot yrittänyt ja sä oot feilannut, niin you're fucked. Sun kannattaa sitten lähteä ulkomaille hakemaan sitä duunia, koska siellä sitä arvostetaan, sitä yrittäjäkokemusta. Kyllä se on sulle myös hyödyllistä, jos sä niin kun esimerkiksi yrität opiskeluiden ohessa vääntää jotain niin kun uutta leipomoa tai uutta konseptia tai uutta tasauspyörästöä tai polttomoottoria tai mitä ikinä, siis totta kai siis se on äärimmäisen toivottavaa, koska silloin sä ymmärrät, millä perusteella yksityisellä puolella niin kuin yritykset toimii. Et se on oikeasti niin, että jos et sä saa niitä tuloja aikaiseksi, niin sitten ei niitä ole ja sitten sulla ei ole palkkaa. Mutta tämä tuntuu opiskelijasta varmaan, että hei yrittääkö, että se pitää osata niin monitahoisesti pyörittää sitä, että se ei ole pelkästään, että sä myyt jotain tuotetta, vaan sun pitää oikeasti siis niin kuin hanskaa kaikki. Mutta siihen saa ostettua resursseja. No, saa ostettua, mutta tässä ehkä tulee se, että tosi usein esimerkiksi Suomessa nykyään yrityksessä startataan tiiminä. Eli sulla on niin kuin ne perustajaosakkaat, että sinä et ole niin kuin yksin, sinä et ole yksin hoida kaikkea, vaan teillä on hyvä tiimi, kaikki osaa vähän erinäköisiä juttuja, jaatte ne hommat ja teette kunnon osakassopimuksen, ette lähde vaan nyt soitellen sotaan, koska aina tulee sitten jossain vaiheessa jonkun kanssa jotain hässäkkää, niin teillä on joku niinku juridinen dokumentti katsoa, että kuka pistää nyt efforttia tähän yritykseen ja mistä te kaikki hyödytte. Ja mitkä on ne vastuut ja velvoitteet siinä? Juuri näin. Ja sitten se itse asiassa toi oli hyvä juttu. Tämä on niin kuin pitkä keskustelu jo itsessään, mutta osakassopimus on äärimmäisen tärkeä. Älkää hutiloiko sen kanssa, koska silloin nykyisistä kavereista ja yrittäjäkavereista tulee entisiä kavereita. Ei vähiten viimeistään siinä kohtaa, kun se yritys alkaa menestymään ja joku soittaa ovelle ja sanoo, että hei me maksetaan tuosta 10, 100 tai miljardi, niin auta armiassa, että alkaa niin kuin syntyy kitkaa, niin kuin joku haluaa myydä, joku toinen ei halua myydä, joku haluaa tehdä jotain muuta, joku on jo jossain muualla ja näin poispäin, niin osakassopimuksessa pitää laittaa pystyyn. Siellä on tällaiset
drag-along, tag-along ynnä muita niin kuin, määritteitä myös, missä siis sovitaan siitä, että jos näin iso osa osakkaista haluaa myydä, niin sitten muidenkin on pakko myydä siihen samaan hintaan, tai sitten niin kuin whatever, mutta siis tosi tärkeä dokumentti, ei mennä enempää siihen. Sitten eläketurvassa on monttuja, tiedä se, jos sulla on isompi vastuu siitä, että sulla on niin kuin eläketurva kasassa, kun sä oot yrittäjä. Ja sitten muista myöskin se, että jos sä menestyt, niin sä et ole välttämättä sankareissa. Se on vähän niin kuin Suomen veteraanit 40-luvulla toisessa maailmansodassa, jos ette tiennyt, niin nehän oli hylkiöitä heti sitten, kun me oltiin voitettu se sota. Yrittäjissä on vähän sama, että jos sä menestyt, niin se ei ole niinku hyvä asia. Riistäjäyrittäjä. Niin, sä oot riistäjäyrittäjä ja näin. Ja sitten sä voit joko välittää siitä tai olla välittämättä, mutta tiedostat kuitenkin sen. Tiedostat sen, että vaikka sä suuremmalta osin rahoitat hyvinvointiyhteiskuntaamme, niin kukaan ei sitä hirveästi arvosta. Mutta sitten ehkä vielä vähemmän puhutaan sitä, että sä voisit yhdistää tämän palkkatyön. Että kun sä valmistut, niin et sä oikeasti osaa vielä mitään siinä vaiheessa. Mä sanon ihan vaan niin kuin suoraan, että mitään. Niin samalla kun sä menet sinne palkkatöihin, niin sä olisit ehkä jo opiskeluaikana perustanut itselle semmoisen niin kuin yrityksen siihen rinnalle, millä sä voisit tämmöiset freelance-hommia lähteä enenevässä määrin tekemään. Se on sulla siinä olemassa, sä voit sinne kului upottaa, sä pystyt niin kuin järkevästi ymmärtää sitä yritystoimintaa jo siinä vaiheessa. Että jossain vaiheessa, jos tämä träkki kiinnostaa, niin sä et ole enää ruukia siinä yrittämisessä, vaan sä oot jo lähtenyt osittain sille polulle ja se on niin kuin helpompi irtautua. Juuri näin. Ja sä ennen kaikkea niin kuin opit sen asian yrittämisestä, että oikeasti se tulopuoli on kaikki kaikessa. Että jos ei ihmiset vapaaehtoisesti tai yritykset vapaaehtoisesti maksa sulle jostain, niin sun on turha miettiä ja pohtia hallintorakenteita tai toimistoa tai ketä sä otat töihin tai mitä ikinä, koska sehän ei sit kannata. Ja jos sä oot osaava ja sulla on yritys, niin pyydä tarpeeksi isoja tikettejä siitä, että sä teet jotain juttuja. Sä yllätyt, miten paljon firmat on kuitenkin valmiita maksaa siitä, että jos oikeasti ne saa niin kuin pätevän tekijän hoitaa tiettyjä asioita. Se on muuten näin. Eli yrittäminen tai palkoilla oleminen julkisella tai yksityisellä puolella. Tässä on niin kuin nämä 3 laajaa urapolkua. Sitten tähän löytyy vielä akateeminen puoli, mutta se on niin kuin tavallaan niin oma eläin, että ja suurin osa meistä ei kuitenkaan sille lähde, niin ei mennä siihen, mutta kyllä se vähän tämän julkiset ja tuet, niin se on vähän ehkä siellä, mutta se on kuitenkin snadisti myös yrittämistä, että sä haet niitä apurahoja ja kaikkea tämmöistä. Joo, ja sitten sä voit periaatteessa, kun pidät vaan huolen siitä, että sulla on niinku oikeudet niihin oivalluksiin, niin sä voit perustaa firman ja tehdä nanoformit. Niin, että periaatteessa sä voit näistä 3 urapolusta myös pomppia vähän niin kuin toisesta toiseen, vaikka tässä on tämmöiset isot Kiinan muurit ehkä välissä, että se vaatii semmoista, että yksityisellä puolella katsotaan, että jos sä oot ollut 20 vuotta siellä virastotalon käytävällä, että onko susta enää niin kuin tänne, mutta ehkä susta on. Tai sitten, että sä pomppaat vaikka yrittäjäksi tai jotain muuta. Näin, ja nyt sitten, että me ei vaan hölistä niin kuin puutaheinää, niin palkkavertailu, että mitä sitten niin kuin erinäisen tekeminen niin kuin maksaa palkkaa. Ja sehän on hyvin paljon sitten loppupeleissä siitä kiinni, että miten sä pystyt yksilöimään itsesi niin kuin tällaisessa geneerisessä maailmassa. Mutta mitäs me siihen tiedetään? No tässä esimerkiksi Studentumilla oli hyvä tämmöistä vertailu siitä kovapalkkasimmista ammateista, niin totta kai täällä on mainittu tämmöisiä kuin johtaja, ylilääkäri, maakuntajohtaja, apulaiskaupunginjohtaja, kaupunginjohtaja jopa alle apulaiskaupunginjohtajan, johtava ylilääkäri, toimitusjohtaja. Niin, toimialajohtaja, kuntayhtymän johtaja, johtava lääkäri, toimitusjohtaja, muutosjohtaja. Niin ehkä näitä kaikkia kertoo se, että näillä on paljon alaisia. Eli tässä ei nyt ollut mikään semmoinen niin kuin IT-spesialisti jonkun tietyn toimialan. Ehkä on niin kuin yksittäisiä semmoisia Lady Gaga IT-spesialisteja, vaikka
miningin jollain tietyllä alasektorilla, mistä maksetaan ihan jäätäviä summia. Mutta sitten jos katsotaan näitä tittelitason tehtäviä, niin tässä pitää uralla edetä ja päästä tiettyyn positioon, missä on niin kuin tuhansia alaisia sun muuta, jotta Suomessa pääsee edes tämmöiseen niin kuin 7,5–10 tonnin liksoihin, missä on paljon porukkaa. Kyllä, eli tässä on niin kuin kaksi tällaista niin kuin palkkahuippua. Yksi on se, että sä oot niin kuin jonkun alan superasiantuntija, eli puhutaan asiantuntijarooleista, jolloin sä voit sinänsä olla partnerina siinä yhtiössä, missä muiden kanssa ja missä te taatte tolkuttomasti tulosta ja sun asiantuntijuus on äärimmäisen arvokasta ja näin ollen siitä maksetaan paljon. Tai sitten olla tällainen niin kuin, tittelimenestyjä niin sanotusti, että sulla on niin kuin, nyt mä en tarkoita vaan sitä, että sulla on niin kuin yhden miehen firma, jossa sä nimet itsesi toimitusjohtajaksi, vaan niin kuin ylipäätänsä niin tosiaan niin kuin jossain organisaatiossa niin kuin menestyt siinä organisaation sisällä tai siirtymällä organisaatiosta toiseen tai mitä ikinä, mutta että sulla tavallaan niin kuin vastuut kasvaa koko ajan. Mutta se on hemmetin vaikea jonkun junnunkin miettiä, että mä lähden yrittäjäksi. Jos sä katsot tämmöisiä listoja, niin eihän yrittäjä löydy. Ei ole mitään semmoista stereotyyppistä yrittäjä 3 tonnia tai yrittäjä 5 tonnia tai jotain muuta. Ne ei löydy näitä listoilta. Ei. Et pitää vaan niinku ymmärtää, että se on olemassa jossain, että se voi olla niinku 0 ja 1 000 000 välillä tai vieläkin enemmän, ihan mitä vaan. Kyllä. Ja kyllähän se niin on, niin kuin me alussa sanottiin, että opiskelit sitten mitä tahansa, lähdet sä opiskelemaan ihan mitä tahansa, niin se ei vielä määritä sitä sun tulotasoa. Ja se tulotaso ei sinänsä niin kuin, tarkoita sitä, että mitä suuremmat tulot, niin sen parempi elämä sulla on. Tämä on sellainen illuusio, joka kannattaa niin kuin kuopata ihan saman tien. Niin, tämä kombinaatio monesta asiasta, mutta se kokonaisuus pitää olla sulle sopiva. Juuri näin. Ja sä voit menestyä, vaikka et kävisi koulua ollenkaan, että sellaisiakin keissejä on. Mutta se on niin kuin, jos mietitään todennäköisyyksiä, niin todennäköisesti se on sulle kuitenkin eduksi niin tai näin, että sä kouluttaudut ja ainakin johonkin pisteeseen asti ja sitten lähet joko niin kuin syventää asiantuntijuutta jossain skeneessä, joka toivon mukaan säilyy seuraavat 100 vuotta, tai sitten niin kuin lähet niin kuin tällaisen organisaation kultajyväksi, sellainen tyyppi, joka vaan saa aina asioita aikaiseksi. Tiedätkö, sellaisia meillä on Soile täällä Nordnetilla, joka on sellainen niin kuin kultasormi, joka aina, niin siis ongelma mikä tahansa, ja hänellä on niin kuin vaikka minkälainen shitload niskassa, niin Soile on aina hyvän tuulinen, se aina niin kuin toimittaa sulle vastauksia, selvittää, siis saa asioita aikaiseksi, se on ihan mieletön tyyppi. Peukut Soilelle. Ja tosiaan niin kuin voit ryhtyä tällaiseksi ja edetä sitten niin kuin tällaisessa niin kuin, titteliuralla niin sanotusti, tai sitten niin kuin tämä asiantuntijuus, jossa se joku tietty osaamisen juttu on keskiössä, on se sitten ohjelmointi tai mitä ikinä, arkkitehti tai maailman paras hydrodynamiikan insinööri tai mitä ikinä. Nämä on tärkeät nämä listat, näihin pitää tutustua, mutta otetaan vielä lopuksi molemmilta meiltä. Tämä on subjektiivinen podi. Yksänen moka tästä uran aikana. Että se olisi niinku kiva silleen, että ei väitetä, että mekään ollaan tehty kaikki oikein. Joo, mulla niitä mokia kyllä on, jos mä aloitan. Joo, pistä nyt joku semmoinen oikein mehukas. Joo, mä olin ollut työtön melkein vuoden päivät ja mulla oli aika kova stressi päällä. Ja sitten yhtäkkiä, kun mä olin lähettänyt varmaan niin kuin 200-300 perusteltua hakemusta joka suuntaan, niin mulla alkoi niinku syntyä tractionia, että nyt alkaa niinku tuntua siltä, että saa niinku hollilla, että joku duuni on tulossa. Sitten mulla oli 2 duunia, niinku, johon mä olin menossa niinku haastatteluun. Se toinen oli sellainen, jossa mä olin jo puhunut 2 tyypin kanssa isossa organisaatiossa, ja mä tapasin 3. Helsingin-Vantaan lentokentällä, kun se pääjohtaja porhalti niin kuin Helsingin kautta himaan. Yksityisjetillään. No ei nyt ihan, mutta ehkä melkein. Ja sitten mä olin menossa Tukholmaan toisen niin kuin valtavan ison organisaation toimitusjohtajan haastatteluun. Ja mulla oli sellainen niin kuin voittajafiilis. Ja sitten kun mä tapasin ensin tämän tyypin siellä lentokentällä Helsinki-Vantaalla,
niin mulla oli sellainen fiilis, että hei, että nyt mulla on niinku valintoja tässä näin. Vaikka mulla ei ollut mitään konkreettista tarjousta pöydällä vielä. Siis asiat näytti hyvältä, mutta mulla ei ollut mitään konkreettista tarjousta pöydällä. Ja tältä pohjalta mä sitten sanoin sille tyypille siellä lentokentällä, että okei, että joo, että onko tässä muuten tällainen mahdollisuus tehdä nämä asiat näin? Sitten sanoin, että ei. Okei, no sitten tämä ei ole ehkä mun juttu, sanoin. Ai sä sulit ovia? Mä suljen ovin. Sun faija oli sanonut, että pidä ovet auki. Joo. Mä siis ymmärrättekö te? Arvaatte varmaan, miten siinä sitten kävi. Mä kävin sitten Ruotsissa siinä toisessa haastattelusta ja se ei mennyt mihinkään. Ja tämä ensimmäinen oli niin kuin 3. haastattelu ja tämä oli tällainen niin kuin periaatehaastattelutasolla enää, että nämä muut niin kuin ne oli jo pistänyt leiman paperia ja se oli enemmän siitä sitten, että synkkaako teillä keskenään. Niin, tai että ei ainakaan, niin kuin, me ei ainakaan liinat ihan ristiin. Okei. Okay. Niin siinä lähti sitten se homma ja se olisi varmaan ollut sellainen palkkatasoltaan sellaista 20 tonnia kuussa. Eli onko opetus tästä, että älä sulje niitä ovia, ne pitää ne saada paperille asti ja sit sä vasta teet sen päätöksen. Juuri näin. Älä ikinä, vaikka se älä homma, oleta. Niin kuin assumption is the mother of all fuck-ups. Joo. Mun tämmöinen mokani oli se ehkä, että opiskeluaikana opiskelut eteni aika kivasti siinä ja sitten tämä liittyy vähän tähän aikaan, mitä mä oon taas monesti ehkä tuonut esiin, että se oli vielä 99-2000 vuonna olisi ollut mahdollisuus oikeastaan siinä vaiheessa, kun olisi ollut kandikasassa, niin hypätä niin kuin mielenkiintoisiin hommiin sitten, että tiedätkö, kun imu oli ihan jäätävän kova siellä markkinalla, niin olisi voinut hypätä sinne, en tiedä kuinka kauan sitä niin kuin ilo olisi kestänyt sillä hetkellä, koska siitä tuli 2000 vuonna loppuvuodesta ja sitten seuraavat vuodet oli paljon hiljaisempia markkinalla, mutta silloin ei se, että mä olisin sulkenut niitä ovia, vaan ne ovet vaan sulkeutu. Ne sulkeutu. Siis te ei voi käsittää, mitä markkinoilla oikeasti tapahtui, mutta ovet sulkeutu. Niin. Ja sitten siinä tuli ehkä siinä, että sitten porukka rupesi vähän niin kuin jo pidentää opintoja, että ei ole niin kuin pakko valmistua sitten, koska sitten siinä niin kuin uhkasi se, että mihin hommiin sitä pääsee enää siinä vaiheessa. Niin olisi vaan pitänyt hypätä siinä kandivaiheessa ihan täysillä menemään, niin olisi ehkä voinut vaikka vuoden jälkeen palata sitten opiskelemaan ne maisterit valmiiksi ja kaikki muut sitten. Että se on kuitenkin se työn tekeminen, milloin se tekee, mihin sä hyppäät, niin se määrittää tosi paljon sitä sun urapolkua. Kyllä. Niin silloin kun se ovi on auki, vähän niin kuin sullakin, silloin kun se ovi on auki, niin sinne on niin kuin mentävä, eikä sillä tavalla, että ruvetaan vähän niin kuin omia ehtoja itse sanelle, että joo, hoidetaan tämä maisteri pois tästä, tai se, että katsotaan nyt nämä kaikki kortit tästä nyt eka, ja että ruvetaan määrälle, vaan että jos firma tarvii ja sulla on kysyntää, niin go for it sitten. Kyllä. Carpe diem, tartu siihen tilaisuuteen. Okei, siihen on hyvä päättää tämä jakso. Eli tämmöisiä urapolkuja tällä viikolla. Pistäkää kommenttia, #rahapodi@nuude.fi. Kommentoitte tubeen. Onko teillä jotain mokia? Onko teillä jotain vinkkiä tähän niin kuin 3 urapolun valintaan? Onko olemassa joku 4. tie? Me vähän hybridistä puhuttiin. Entäs 5? Millä näitä valintoja tästä eteenpäin nyt kannattaisi tehdä? Niin laittakaa kommenttiin, niin jatketaan ensi viikolla. Yes. Moi moi. Moi.